No niin, hei vaan kaikille ja hyvää huomenta. Mä ajattelin tänään kyhätä tämmösen My Day-postauksen, niin näette vähän mitä mä täällä Meksikossa oikein duunaan. Kello on 7:25 ja mä olen juuri herännyt. Yleensä kyllä en herää näin aikaisin. Yleensä mä makaan ihan tosi pitkään päivän. No en nyt tosi pitkään, 90 ehkä. Mutta tänään nyt satuin heräämään, kun kämppistossa kipitteli korkkareilla ja paiskoi ovia, niin ei kai tässä muutakaan auta. Tuli vaan valvottua vähän myöhään taas jonnekin 3 asti. Mä oon yöltä kaikista tuottelijain ja mä saan asioita eniten tehtyä, niin mä mieluiten valvon myöhään ja teen sit niitä. Mutta niin, blogipostausta tein. Eiköhän se kohta tulille tule, tai tiedonhakua ja kuvien käsittelyä vasta, mutta sellaista. Näin taas kyllä niin villiä unia, että semmoista. Olin vaeltamassa Tansanian presidentin Kikweten kanssa ja Raul Castron ja Donald Trumpin kanssa. He yritti vakuutella mun kovasti, että mun pitäisi mennä meidän yliopiston edarivaaleihin ehdolle. Ehkä ei. Mutta joo, mun unet on kyllä aina ihan tosi omituisia. Sitten mä oon käynyt illallisella Angela Merkelin kanssa ja Merkel halusi välttämättä syödä kebabrullia. Sitten mä oon joskus mä oon käynyt soutelemaan tuolla Välimerellä. Mikä hitto se on se Espanjan populistipuolueen se hihuli Pablo Iglesias. Sehän se olikin Podemosin johtaja. Mut niin hänen kanssaan soudeltiin. Innolla odotan sitä yötä, kun mä pääsen tekemään jotain vaikkapa James Hirvisaaren tai Jussi Halla-ahon kanssa, vaikkapa saunomaan. En odota. Mä valkkasin tämän maanantain sen takia, koska maanantait on yleensä mulle kiireisempiä ja mulla on eniten silloin tunteja ja eniten kaikkea. Mä ajattelin, että tää päivä saattaa ehkä jollain tavalla olla jopa mielenkiintoinen ja seuraamisen arvoinen ehkä. Niin ja tässä on tosiaan tää mun aamunaama, mutta ehkä mä en sit kommentoisi sen enempää, koska kyllähän me nyt kaikki tiedetään, että ihmiset vaan näyttää vähän tältä kun ne herää. Sille vaan ei voi mitään. Mutta nyt voisi olla aika skarpata. Mulla on eka luento vasta 11, mutta tässähän on siis monta tuntia aikaa tehdä vaikka mitä. Meinasin ihan ensimmäisenä mennä nyt tonne joogaan 8. Niin ja siis mulla on tämmönen pieni tunnustustehtävänä, että oikeesti mä en edes juurikaan ole siellä joogassa käynyt. Että tää video tälleen hyvin semppaa mua nyt vähän niinku yrittämään. Mä oon tosi monena aamuna herännyt 7:30 ja ollut silleen, että nyt mä menen joogaamaan. No en oo mennyt. Niin joka viikko mä oon aloittanut uuden viikon silleen, että nyt alkaa uusi parempi elämä. Enemmän urheilua ja enemmän hedelmiä ja vähemmän alkoholia, mutta eihän se nyt ole oikein vielä onnistunut. Niin jos se vaikka onnistus nyt. No niin, valmiina ollaan. 5 minuutin pikapukeutuminen. Onneksi oli reipas ja laitoin jo eilen illalla vaatteet valmiiksi. Ja kattokaa miten hieno ärhäkkä tommonen pinkki mattokin mulla on. Ai että miten hieno. Joo. Pitää alkaa mennä 10 minuuttia aikaa. Ja anteeksi nyt vaan maailma, mä en ehdi nyt pestä hampaita. Mä pesen ne sit kun mä tuun takas. Niin. Joo, nyt mä menen. No niin, nyt on joogailtu ja mä aikaisemmin muutaman kerran käynyt tämän saman ohjeen iltapäivätunneilla, mutta tää oli aika paljon erilaisempi. Tää oli sellainen aika paljon rennompi, semmonen lempeä aloitusviikko ja maanantai-aamu. Juteltiin paljon, että miltä tuntuu ja millaista harjoitusta tehdään ja sitten möllöteltiin ja ajateltiin ja tunnusteltiin ja mietittiin värejä ja sen semmoista. Ihan kiva, mutta nyt kotiin. Tässä olisi tää pääkatu, Avenida Juárez, ja tää on ihan sairaan ärsyttävä ylittää. Koulu on tuolla takana ja mä asun tuolla edessä. Tuolla yliopiston asuntoloissa. Tässä on tää meidän asuntola. Tuolla on poikien asuntolat. Tossa on yhteistyöllinen rakennus tai tilat. Ja sit tossa on tyttöjen sisäänkäynti. Meidän ikkuna on tossa.
Jotkut sanoo tätä tosi ankeaksi laitosmaiseksi, mutta musta tää on ihan kiva. Tää on siinä mielessä helppo, että täällä ainakin netti toimii aina. Täällä on ihan törkeän siistit vessat ja kuumaa vettä tulee aina suihkusta, joten mä oon ihan tyytyväinen. Meillä on vähän aina tämmönen avoimien ovien päivä, kun mä hävitin mun avaimet. En tiedä, onko mun kämppis tuolla vai ei, niin mä hävitin puhua siellä, mutta siis mä oon kahdesti jo hävittänyt avaimet ja toisella kerralla en enää vaivautunut hankkia uusia, joten tää on aina auki. Ei täällä oo ketään. Kämpissä on vieläkin tunnilla. Siis täällä alkaa tunnit ihan hullu aika, sinne alkaa 7 aamulla. Ja mun kämpiksellä alkaa melkein joka aamu. Joten se herättää mut aina 6. Kauheen kiva. Ja sit meillä on kämpiksellä tommonen pupu, jänis, sen nimi on Itali. Ja se tykkää pomppia mun kämppiksen pöydällä. Sit se aina hyppii tonne sängylle kanssa. Ja joo, täällä on aika törkystä, tiedän. Maanantai fiilis. Niin. Sellaista se elämä on. No niin, nyt mä kävin suihkussa, vähän laittauduin, sain jopa vaatetta päälle ja aamupalasta pitäisi vielä nopeasti vähän jotain. Ja sitten on jännät paikat, koska mä skypetän Suomeen. Meillä on JYKin eli Jyväskylän YK-yhdistyksen kokous tänä iltana. Ja mä lupaudun, että mä tuun messiin Skypen välityksellä, koska olen hallituksen VPJ. No, ilmoitusasia, mutta tästä kasvattaa 5. Onko vasta sähköpostia sitten? No mennään varmaan. No niin, matkalla tunnille. Vähän on jo kiire, ei saisi myöhästyä. Ja pitäisi heittää noi pyykit. Tässä matkalapsi osuu tuohon matkaparvelle näppärästi. Täällä on aika tiukka systeemi sen suhteen, että paljon saa olla myöhästunneilta. Joskus käy niin, että jos on yli 10 minuuttia myöhästi, niin sitten ei pääse enää tunnille ollenkaan. Opettaja ei vaan avaa ovea. Ouch. Jes, en myöhästynytkään tunnilta. 1,5 tuntia meni, mulla oli Relaciones Internacionales, eli ihan tommonen kansainvälisen suhteiden semmonen peruskurssi, mikä on niinku ensimmäisen vuoden opiskelijoiden kurssi. Aika helppoa settiä, mutta ihan kiva käydä niinku perusteita, että mitä on niinku peruskäsitteet kansainvälisessä politiikassa. Mutta en ollut tehnyt läksyjä, koska en ollut viime tunnilla, niin en tiennyt mitä tuli läksyksi. Oho, no palautan keskiviikkona sitten, luen artikkelin eteen tiivistyksen. Nyt kun mä en juttele opettajan kanssa, niin kaikki kaverit ehti hävitä ennen kuin mä ehdin kysyä, että lähtisikö joku syömään munkaan. Se olisi varmaan taas lounas yksin. Buhu. No mutta ei mulla ole kyllä kuin 0,5 tuntia aikaa, joten toisaalta eipähän tarvi kiirehtiä jonkun toisen kaa. Mutta sitten aivan hyvät uutiset. Ottakaa, mä näytän. Sain 7,7 kokeesta, jossa en ymmärtänyt viimeisestä kysymyksestä yhtään mitään. Olen onnellinen, koska siinä piti kirjoittaa espanjaksi noin paljon sivullinen tavaraa. Huhhuh. Olen tyytyväinen. 7 on siis numero, jolla pääsee läpi, joten siis olen erittäin tyytyväinen. Meillä on siis välikokeita harva se päivä, mutta tää oli vaikea. Meillä on hyvä, kun on yksin syömässä, niin voi vakoilla ihmisiä. Kuten tämmöisen delissiin. Tää on vielä kiva siitä, että täällä aika moni käy yksin syömässä, niin täällä ei ois noloa. Ja täältä saa salaatteja ja wräppejä. Voi ei, tässä oli meidän vartija, joka moikkaa aina. Kattokaa mikä mulle tuli. Vege-wräppi. Ja hintaa, no vähän alle 3 euroa. Arvatkaas mihin mä oon nyt menossa. Mä menen salsatunnille. Sen takia mulla oli vähän kiire. Meillä on joka maanantai vaihtareille ilmainen salsatunti kello 1–2. Se on mun mielestä aika siisti juttu. Koska ne on aika kalliit kuitenkin, jos haluais käydä ihan muuten. Älä. Täällä ei pääse sisään mihinkään yliopistorakennuksiin ilman tämmöstä ID-korttia. Ei se nyt oikein tarkenna siihen, sori, mutta ilman sitä ei pääse yhtään mihinkään. Siitä on aika paljon meemejä ja kaikkea. Mä kerran kokeilin suomalaisen kirjakaupan
kanta-asiakaskortti, joka on myös punainen, niin kyllä silläkin pääsee. Et ei noi vartijat liian tarkkoja oo. Siellä on meidän salsasali ja siellä me pian tanssimme. Open break, vuelta de mujer, 5 básico, separo los brazos, hombre izquierda, con mano de corchillo, 5, 6, 5, 6 más, levanto los brazos, hombre izquierda, adelante y regreso, 5, 6, No niin, salsatunnin jälkeen oli niin kiire, että piti rynnätä jo Espanjan tunnille. Meillä on joka päivä Espanjaa, niin tosta 2–3. Niin, kuten sanoin, maanantaita on vähän tämmöistä juoksemista paikasta toiseen. Mutta Espanjan tunti oli kerrankin tosi kiva. Mä en ole hirveästi tykännyt siitä, koska mä en ole tykännyt siitä opettajasta. Ja mun mielestä se on niinku intermediate Espanja. Mä olisin kokeen perusteella päässyt avanzadaan, eli siis niinku edistyneiden ryhmään, niin mä vähän harmitti, että mä menin tuohon intermediateen, koska se avanzada meni päällekkäin mun toisen kurssin kaa. Niin, mut toi on vähän silleen tuntunut vähän semmoiselta typerältä, semmoiselta vähän turhalta, et ei oo hirveästi oppinut uutta. Mut nyt ollaan alettu käymään vähän poliittista sanastoa ja Meksikon politiikkaa ja tänään muun muassa kiisteltiin liberaalit vastaan konservatiivit ja tehtiin uusia lakeja tai ehdotuksia työllisyyden parantamiseksi. Se oli ihan hauskaa. Mut nyt mulla on tunnin tauko tässä. Mä ajattelin, että mä käyn hakee tuolla semmonen mehubaari meidän yliopistoon vastapäätä pääkampusta. Mä oon nyt tässä kielten laitoksella. Niin, käyn hakee vähän mehua ja me nauttiin meidän pääkampuksen terassissa tunniksi. Ja tosiaan täällä Meksikossa mulla on vaan 4 kurssia. Suositus oli vaihtareille 4–5. Ja mullakin alun perin oli 7, mutta mä sitten tiputtelin niitä hiljalleen semmosia turhia ja ei niin tarpeellisia pois. Niin nyt mulla on vaan tommonen kansainvälisten suhteiden johdantokurssi, mikä on ihan tarpeellinen mun mielestä. Sitten on, tänään on iltapäivällä vielä negociación y resolución de conflictos. Eli siis kansainvälinen neuvottelu ja konfliktinhallinta. Se on tosi mielenkiintoinen. Aluksi ollaan käyty ihan vaan neuvottelutaktiikoita ja sellaista ja nyt aletaan käymään pikkuhiljaa enemmän keissejä kaikista tunnetuista konflikteista ja sitten miten ne nyt sitten ratkaistiinkaan. Tänään luultavasti puhutaan ainakin Churchillistä ja natseista ja Nelson Mandelasta ja apartheidista. Ja sitten on se toi Espanjan kurssi, joka on joka päivä 1 tunti ja sitten mulla on tiistaisin ja torstaisin Afrikka-kurssi ja se on mun ainoa englanninkielinen kurssi. Et muut on sitten espanjaksi. Nyt mä lähden hakemaan sitä mehua. Oi, siellä se on. Pitäisikö mä ottaa tommonen Dr. Green? Siinä se on. Ja se maksaa 1,5 euroa. Ah, parasta. Tässä olisi nyt sitten tää meidän pääkampus. Kyllä tää mun mielestä on aika kiva. Kyllä täällä viihtyy. Mun lempipaikka ehkä täällä yliopistolla on tää tässä, joka näkyy takana. Tai oikeastaan niinku täällä. Se on tämmönen kattoterassi yhden päärakennuksen päällä ja tää on tosi kiva paikka tulla viettää aikaa aina kun on vähän hyppytunteja. Toimii. Niin, mähän vähän kyllä huijasin, eihän toi mitään mehua oo, eikö toi niinku enemmän smoothie, mut väliäkäs tuolla. Sitten mä ajattelin vähän lukea, mut mä en tiedä oikein, että mitä mä lukisin. Mulla olisi vieläkin toi Martti Ahtisaaren elämänkerta tossa. Mä aloitin sen lentokoneessa matkalla tänne, eikä se ole vieläkään oikein edinnyt 200 sivuja pidemmälle. Mut on ainakin turvallinen olo aina kun Mara on matkassa mukana. Ihailen siis häntä suuresti. Arvostan. Sitten mulla olisi kans toi Negociando con el Diablo. Oho. Onks tää nyt niinku taikuutta? Mä sanoin sanan Diablo ja täällä alkoi tapahtua. Melkoinen meininki.
niin pitäisi lukea 2 kappaletta. Tämän päivän tunnille piti vaan katsoa video. Mä vähän niinku katoin sitä, mutta sit mä nukahin, kun se kesti yli tunnin. Niin en mä sitä oikeastaan nähnyt. Mut sitten keskiviikoksi meidän pitäisi lukea 2 kappaletta. Mä oon jo aloittanut, mut mun pitäisi lopettaakin. Mä vaan niin kauhean hidas lukemaan espanjaksi. Tosi hidas. Mut täältä meidän pitäisi lukea. Tästä näin. Churchillistä. Ja sitten toinen kappale on Nelson Mandelasta. Ihan tosi paljon sivuja. Siellä. En tiedä. Kyllä mä tajan nyt kääntyä ton Maran puoleen. Kyllä se nyt vähän kattoo tossa mua siihen malliin. Sitten mä vaan juon smoothia ja nautin elämästä. Kohta pitäisi alkaa menee. Kyllä mä vähän sain luettua. Ja 4–6 olisi nyt sitten viimeinen luento. Mutta toi on kyllä ehkä mun lempparikurssi, toi konfliktihallintakurssi, koska mun mielestä rauhan turvaaminen ja muutenkin kaikki konflikteihin liittyvän kauhean mielenkiintoista. Ja mä tykkään meidän opettajasta tosi paljon. Sitten tossa kaveri soitti mulle äsken, joten tunnien jälkeen ilmeisesti käymme yhdillä tai parilla. Ihan kivaa. Koska tänään on vähän epäsosiaalinen päivä, tiedättekö? Mut maanantait on kyllä vähän aina, koska tää on tämmöistä juoksemista vähän paikasta toiseen. Tunti sitten päästiin tunnilta ja tultiin perinteisille maanantai-kaljoille. Pelattiin jengää, nyt pelataan Unoa. Ja ei siinä muuta. Ärsytti vähän tunnin lopussa. Professori ilmoitti, että eihän tänään ota nimiä ylös, koska viime viikolla peruttiin kaikki tunnit. Ja ei olisi siis tarvinnut mennä oikeastaan tunnille ollenkaan tänään. Mutta mentiin me kuitenkin. Katsottiin videoita ja se oli ihan ok. Täällä oikeastaan näiden tyyppien kanssa tutustuttiin vähän vajaa 2 kuukautta sitten. Silloin kanssa oli tunnit peruttu ja tultiin tänne sitten juomaan kaljaa yhdessä vähän isommalla porukalla silloin ja siitä lähtien olemme pitäneet yhtä ja käyneet täällä. Tää on vähän niinku yläruut. Tiedättekö, Jyväskylän yliopistossa on yläruut tässä vieressä. Tää on vähän niinku kulttuuriravintla yläruut, mutta Mexico style. Tuli nälkä. Piti tilata mozzarella-tikkuja. No niin, kello on melkein 10 ja mä oon viimein kotona. Ja en tiedä, vois ehkä vähän lukea jotain, vähän tietokoneella ja sellaista. Käytiin takopaikan kautta, syötiin takoja tuossa kadulla ja sellaista, niin vähän väsyttää. Huomenna onneksi kouluun vasta 2, niin on koko aamu aikaa touhuilla jotain. Ja tiedättekö, tän aamun siitä joogasta tuli niin hyvä fiilis koko päiväksi, että mä tiedättekö tai olla hurja ja mennään huomenna kanssa. Kello on nyt jotain 10:30 ja mä meinasin, että mä olisin ehkä vähän vielä jotain lueskellut koneelta tai jotain muuta tylsää, mutta mä oon niin väsy, että mä tajan mennä nukkuun. Tajan ehkä pari sivua viettää Maran seurassa ja lukee vähän Ahtisaaren seikkailuja ja sit mä oon kyllä ihan töötä. Mutta kiitos teille seurasta. Toivottavasti viihdyitte ja kysykää, jos jotain jäi tai jotain heräsi tästä arjesta täällä. Hyvää yötä.